Suohan nähdään montako päivää vielä männä kuin mersun suo. Se on siitä vaan kiinni, että se myyjä. Myyjä sen pitää itselleen löytää aato, se haluaa itse tuon sedani. Sedanimalliin ja ootellaan, mutta varmaan lähipäivinä. Vaikea arvioida ihan milloin tahansa, kunhan se aaton löytää. Sitten siirtyy mersupotuulle. Joku on näköjään Brekon tuotteen aakas. Oliko tämä Breko? Breko ilmakihari. Voi herra jumala. 4 lisää laitetta. Ei kun parannoo vaan. Valehtelu vaan parannoo. Tehokas ilmakihari setti, nopeinen ja helppo hiusten muotoilu. Ei vittu mitään paskaa puhet. Mä on tämä Breko, tämä on vittu kuule universumin paskin vehi. Pärättele vitu Breko, saa. Tämmönen robotti-imuri. Brunosta on tullut karvoa, eli tuommoinen olisi kyllä mukava tuonne robotti-imuri. Ihme kun ei ole Breko. Tämä vaan talti. Vai männe, eikö se? Ne on nyt teillä pitää niin moni kirjoittaa 10 euroa seteli. Kuvapa sinä tuosta niin. Kirjoitetaan niin moni 10 euroa seteli. Joo, kiitos. Ciao! Sehän on torstai päivä ja ulkona on 39.3 ja sisällä on 31. On ilma ja pieni. Aamulla kävin tuossa lenkillä ja kyllähän sitä hiki tuli. Maksimakaasi, niin se kun kävi sitten, niin siinä tuli ihan myymäläpäällikkö tuli ihan juttelemaan. Ei se mitään asiallinen mies, että siinä sanoo se, että se myymäläpäällikkö sanoo, että ihmisiä ei vaikka kuvata mielellä eikä sitten noita myyjiä. Minähän sanoin siihen, että no enhän minä niitä ole kuvannutkaan, että ihmisiä, että enhän minä nyt kun minä menen kauppaan, niin enhän minä nyt kuvoa sille ihmisiä, että enkä muissakaan tilanteessa, että mutta joskus sillä sattuu vilahtamaan, kun se niitä juttuja on kerrottu, niin selkäpuolelta näkynyt, mutta ei minä niin kuvaamalla kettä ole ikinä kuvannut. Ja sanoin niin sille, että ei semmoista, että kun sille on vissi sille joku laittanut sinne kaappaan pallot, että näkyy sillä videolla, niin todennäköisesti se on sillä vilahtanut tai jotain muuta vastaan, mutta taas selkäpuolelta näkynyt, että en minä kyllä kettä ole nuoma ei se ollut kuvumassa, että kyllä minä nyt sen tiedän, kun minä olen itse niin videot kuvannut ja laittanut tuonne, niin kyllä minä tiedän, ketä sillä näkyy ja ketä ei. Mutta ei se niin kieltänyt, kun sanoin, että sua pitää kuvata jo näin, ja, että ei sinä mitään. Ja enhän minä missä videolla ikinä ole niin kuvumalla kuvannut ihmisiä, että tuota. Mutta niitä saattaa vain joskus vilahtoon videolla joku. Mutta samalla lailla niitä vilahtellaan jossain, jos uutisissa tullaan jotain juttuja tuomassa. Samalla lailla siellä saattaa taas vilahella ihmisiä, että ei minusta niissä nyt mitään ihmeellistä ole. Mutta niin kuin tuossa kun minä olin sillä rompepäivillä, niin se ukkohan päätyi nyt videolle, koska se johtui siitä ihan sen omasta käytöksestä, että se rupesi minua sormella osoittelemaan ja iholle työntymään, niin silloin pääsee kyllä videolle, jos tullaan musuttamaan jotta. Siinähän minä sensuroin kyllä sen ukon päästä, että eihän sitä tunnista kuka se on, mutta ja kyllä ne niinku aika, täytyy sanoa, ne on Islamissa kyllä aika tarkkaan seurattu ja nuo minun videot, kun jos sillä on nyt maksissa tuolla kaapassakin joku randomi vilahtanut, niin se on sitten ottanut kaappa yhteyttä, niin ja todennäköisesti maksissa myyjätkin seuraa tarkasti, koska niitä jännittää se kulma, että onko ne videoja ja näin. Ja olen minä huomannutkin, että niitä maksin myyjiä täyttää vähän jännittää, että jos minä pyydän kassalla vihreitä smarttia tupakkata, niin minä saan vihreitä sehtervinttiä, niin kyllä se jotain niin pasmat täytyy olla sekaisin, mutta en ole sitten en ole ainakin hän ole sanonut niihin mitään, kun on antanut viereen tupakkia. Ja terveisiä vaan sinne myyjille, ketä sillä katsotte, niin ei teidän tarvii jännittää. Mutta maksissa kyllä melko moni myyjä, niin on nuoma aina kuin norsun vitulle, että ei ne juurikaan hymyile ne myyjät, että vähän semmoista iloisuutta nyt voisi olla siinä aina, kun sen kassatyöskentelyssä, niin vähän sillä hymyä ja tällä vai
onko ne tytöt siellä niin kullin puutteessa, että ei paljon naarata. No, enpä tiedä asioita, mutta tämmöstä, tämmösiä perusjuttuja tässä tähän torstaipäin. Pitää tuossa pari tuntia, kello on kohta kaksi ja pari tunnin päästä lähtee salille tuossa ja näin nikkäästi. Mutta mitäs teille kuuluu sinne? Minkälainen päivä on ollut ja onko ollut mitään juttuja ja näin? Mulle tuossa ottivat tuossa, yhdestä lehdestä ottivat tuossa yhteyttä minun, että tuota, haluaisivat jutun tehdä, niin nyt minä kieltävyin. Kieltävyin, kun tuota niin, se on vähän sitten kun tuota, kieltävyin ihan sen takia, koska nyt mitä näitä juttuja nyt on, mihinkään on tullutkin lehtiä sitten Ylelle ja kaikkea tämmöisiä, niin niissä on sitten kaikissa se sama. Ei niillä ole oikeastaan mitään uutta kysyttävää, että ne on ne samat, että minkä takia tiedät videota ja mikä saa miehen menemään päät, mä asun vielä kaappa, niin en minä niinku halua niihin, se on semmoista toistamista vaan. Ja minusta tästä blokauksesta, niin joten minusta tunnu tästä blokaushommasta, niin sitä, niinku, sitä niinku tekemällä tehdään nyt niin iso juttu. Minun alun perin, kun minä videota aloin tekemään, niin minä olin alusta asti ollut sitä mieltä, että ei tässä missään Hollywoodissa olla. Minä niinku tien vaan videota ja näin. Ja tuota, ja se riittää, että on nyt pari lehteä on tuota jutun antanut ja näin, niin se riittää. Silloinhan ne tietää, että joo, mitä mistä on kysymys. Että mä sanoin niille, että minä haluan niinku joka lehti niinku toistaa näitä samoja asioita, että minkä takia minä teen videoita ja mistä kaikki alkoi, niin että en minä halua niinku toistaa joka asia näitä samoja, että mistä kaikki alkoi ja minkä takia minä tiedän sitä ja tätä. Että minä sanon niin sinne niille, että minä olen varttihullu savolainen, eikä sinä sen kummasempaa. Ja minä tiedän videota ja kuvolle tätä omaa arkea ja jaa sitä sitten semmoisen pikku osa muiden nähtäväsi ja näin poispäin. Ja tuota, mutta joten niin minusta vaan tästä on nyt tuosta blokauksesta, ja kun se on nyt räjähtänyt näin ja paljon tullut uusia, niin sitä on tehty liian iso juttu. Ne sitten kysyy multa, että tuota, etkö sinä halua näkyvyyttä lisää. Minä sanoin, eiköhän tuota perkele ole tullut jo ihan tarpeeksi. Eiköhän tuota ole nyt ihan tarpeeksi tätä näkyvyyttä tullut. Että tuota, tämä riittää ihan hyvin nyt. Että tuota, ei se ei ole hyvä, jos sitä niinku liikkoa tehdä. Ja olenhan minä YouTubessa ja somessa julkisuudessa ja näin. Mutta minä en silti itse, niin minä kutu, että minä viereksi olen sitä sanonut, että tuota, minä olen julkis. Se on hyvin semmoinen sana, mistä minä en tykkää, koska julkiksenhan tietää kaikki. Kyllä julkis on semmoinen, että sen tietää melkein koko Suomi. Ei minua tiedä koko Suomi, ei minä sille ole julkis. Vaan minä olen sillä netissä, YouTubessa ja se on pikku osaamisen minut tunnettaa. Ja näin, että ei semmoista, minusta sitä ei voi niin julkisesti kuhtua, että Matti Nykänen on esimerkiksi julkis, se tietää kaikki ja se tietää vähän muuallakin. Että tota, että minä en tiedä sitä, miten sen selittäisi, mutta joten niin sitä koetetaan nyt vientämällä isoa juttua. Niin en sano mikä lehti, mutta paska lehti, sanotaan näin. Paska lehti. Toivottavasti se nyt äkkiä löytäisi sitten sen uuden Mersun. Mersu se myyjä, että se ei sen takia sitä pysty sitä nyt sitä Mersua mulle myymään, kun se käy katoa pitemmällä töissä, niin tota, se tarvii toisen auton ennen kuin se pystyy tota, mulle sen myymään ja sen pitää löytää se sedanimallin auto, että se haluaa sedanin nyt. Diesel sedani, nyt jos tiedätte jollekin, olisi Mersu dieselisedani ja mielellään vielä turbodiesel, niin semmoista. Ja joku 124 tai tämmönen, näitä malleja. Mutta innolla odotan. Sitten päästään Mersu ajoo videota tekemään ja näin. Ajamma herrasmies aatolla. Tiedättekö muuta, että ihan semmoset maturanaiset, sanotaan, että 40-60, niin minä sanon tämän sydämestä, niin 60-vuotias nainen, niin tuollainen maturaikka voi olla hyvää. Ne saattaa olla hyvän näköisiäkin, olla hyvässä kunnossa vielä. Joo, minä joskus tuollaisia vanhempiakin akkuja nussinut, niin
Ihan hyvät tavarat siellä on. Vähän jo rupeaa niinku pimpisen olemaan semmoista pimpisen. Ei maistu niinku nuoremmille. Että sanotaan, että 20-30 sillä välillä niin naisille se ottaa vähän pissi maistua vielä siellä pimpisen. Mutta siitä eteenpäin se rupeaa maistumaan niinku... Siinä tulee jotenkin se maku muuttuu sitten. Ja suosittelen koettamaan maturanaisia. Ihan vaan rohkeet, että ne tykkäävät tuon nuoremmista miehistä, totta kai. Tuollainen 3-5 eteenpäin oleva nainen, niin sehän tykkää, kun se saa nuorta mulukkua. Se on kuin lottovoitto, niin ne on innossa, kun nuori ori hyppää satulla niin, ja painaa kannikka. Niin. Ja mieluummin, että tuollainen 50 nainen, niin se ottaa sen nuoren kollin naimman kuin joku samanikäisen kaljamahasen uko. Että näin.